Jatketaan taas tässä videossa stoikiometrian käsittely ja nyt tämmöisiä seoslaskuja. Meillä on alkutilanne tämmöinen, että meillä on alumiinin ja sinkin seosta. Me ei tiedetä, missä suhteessa siellä on alumiinia ja missä suhteessa sinkkiä, mutta me tiedetään, että sitä on 1 gramma. Ja sitten tämän seoksen päälle, jota 1 gramma, me kaadetaan typpihappoa. Tapahtuu kiivas reaktio, muodostuu alumiinin ja sinkin yhdisteitä ja sitten tapahtuu kuplintaa siellä kanssa ja ne kuplat on vetykaasua, jota muodostuu. Ja tämä muodostuva vetykaasu me kerätään talteen ja määritetään, että sitä on 0,04 moolia. Noin. Ja sitten näillä melko vajavaiselta näyttävillä tiedoilla kysytään, että kuinka paljon meillä oli alumiinia siitä seoksesta, siitä 1 grammasta, ja kuinka paljon sitä oli siis myös sinkkiä, siinähän se samalla selviää. Kyseessä stoikiometrinen tehtävä, eli lähdetään taas ratkaisemaan tehtävä tasapainottamalla reaktioyhteyden. No sen mä oon tehnyt tässä jo aluksi. 2 alumiinia kuluu 6 typpihappomolekyyliä kohde ja niin edelleen. No seuraava vaihe on sitten taas laskea ainemäärät. Lasketaan ainemäärät alumiinille ja sinkille. Ainemäärä on siis massa jaettuna moolimassalla, kuten niin monesti jo tässä on laskettu. Ja nyt alumiinimassaa kysytään. Ja kun sitä kysytään, se on se tuntematon, niin merkataan sitä X-kirjaimella. Ja jaetaan tuo X-kirjain alumiinin moolimassalla, joka on 26,98 grammaa per moolia. Tuo X-yksikkö on tietenkin grammaa. Mä nyt jätän sen tässä vaiheessa merkkaamatta. Sitten lasketaan sinkin ainemäärä, joka on ton alumiinin massan avulla ilmoitettuna, eli jos meillä oli 1 gramma, niin siitä 1 grammasta miinustetaan tuo alumiinin massa, niin silloinhan meillä on siinä sinkin massa. Ja sitten tuo sinkin massa jaetaan sinkin moolimassalla, joka on 65,39 grammaa per mooli. Täälläkin yksikkönä siis grammaa. Jätetään sekin vielä merkitsemättä tässä, ettei tule hirveän sekavan näköistä. Ja sitten palataan reaktioyhtälöön. Ja kirjoitetaan seuraavaksi, nyt me tiedetään täältä vedyn ainemäärä. Niin kirjoitetaan tämä vedyn ainemäärä nyt näiden alumiini- ja sinkiainemäärien avulla. Ja reaktiosta huomataan, että jos kaikki alumiini reagoi, niin silloin muodostuu 3/2 osaa tai 1,5-kertainen määrä tätä vetyä verrattuna alumiiniin. Eli 3/2 osaa kertaa tuo alumiiniainemäärä on tämän syntyvän vedyn ainemäärä tässä ensimmäisessä reaktiossa. Ja sitten kun siihen lisätään tässä toisessa reaktiossa syntyvä vedyn määrä, niin sen tulokseksi pitää tulla 0,04. Ja tässä toisessa reaktiossa vedyn kerroin on 1, joka on sama kuin sinkin kerroin. Eli jos tämä kaikki sinkki reagoi, niin tämä on sinkin ainemäärä, niin tämä sama ainemäärä syntyy myös vetyä. Eli laitan tänne 1 miinus X jaettuna 65,39 grammaa per mooli. Ja tuossa nyt on alumiinin ja sinkin ainemäärien avulla ilmoitettu syntyvän vedyn ainemäärä,
joka on tuo tunnettu 0,04 moolia. Näin. Ja tässä nyt on kirjoitettu yhtälö, jossa on yksi tuntematon x. Ja tämä x, kun täältä ratkaistaan, niin se tuntematon x on siis tämä kysytty alumiinin massa. Mä nyt jätän tässä tämä x ratkaisematta tästä yhtälöstä, mutta siitä kun ratkaisee x, niin saa 0,6 grammaa. Noin.